Can you start? That's great, great. I'll come back. Я иду курить, я не буду сейчас. Пусть идет. Ну пусть идет. Очень
колесо, она не умеет сказать. Там не холодно, сарамеет. Tämä tuhat vuotta tuli ensin kolmanneksi Jaakob Helkereen PTS.
Thank you.
Grazie.
Ήθελα να πω σε έναν άλλο φίλε Κόσμαν. Αν μπέρ, έκαιρ λόχ, την ψέχτη μα την επεπεριλαμμένη για το όμορ έναν κάνει δίνητο. Όμορ, κάποιος θα βάζει την πρώτη του όμορ. Final vaihto.
Vestalomen ensimmäinen semifinaali, Turun Siveen, YBPS, Alex Ivala, Kopu, 7. Tuomarina. Oha, kuoli Jaskar.
kohtaan nostoa ja kohtaan. Opetta liikaa nättöä.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Rekstalona toinen semifinaali Markus Vahtola heitto, Timo Lehtonen Kreika pöytä 7.
ei näy. Otetaan joku toinen matsi, joo. Joo. Voiko pelata kahdella pöydällä? Thank you.
they take their ball. Thank you.
Thank you.
Thank you.
vielä nelinpelin paljon. Thank you.
Onneksi on viisi. Mä koitin välttää sen. Ja toivon matsi, missä se on? Aika hyvin.
Thank you.
päivänä. Palkinnut sinne, että tämä on.
nyt on taas hetkeksi pelit on miesten nelipeli 2800 palkintoja kun tässä pöydällä 5. Eli oli 5 palkintoa olisi kaikkia vastaan ja sitten katsotaan tuo järjestys vielä. Neljänneksi tuli ja ei vielä. Neljänneksi ja kolmas palkinto Aku Kaura, Janne Hassinen. Sami Koivumäki, Juha Koivumäki.